El Duro latautuu, ottaa energiaa. Ja sitten tuo tuuletinlaite ei ole juuri päällä nyt. Kun täällä on niin kylmä, ei siellä silloin tarvita tuommoista. Joo. Kymmenen kolmekymmentä, joo. Kohtapa saadaan sitten taas syömistä. Pistin pinaattikeiton lämpiämmän, joo. Ja limpun puolikkaa siivutin, joo. Olisiko tuossa ruudulla mitään näkemistä? Eihän teillä ole mitään. Tämmöistä huuhaata. Kerta kaikkia huuhaata. Oi. Puolilta päivin pitäisi ruveta ukkonen kuulumaan täällä. Eihän täällä ole tuota ollenkaan. Sen näköistäkään, joo. Saan nähdä sitten, joo. Siinä se Toro on. Vilikkuu punainen valo, kun se lataa. Joo. El Toro, El Pimpo. El Pimpo oli mies. Elokuu ensimmäinen päivä. Joo. Mitenkäs se loru menikään? Ensi kuun jälkeisen kuun. Siis ensi kuun jälkeinen kuu. Se on lokakuu. Ensi kuun jälkeisen kuun perästä tuleekin jo, onko se sitten jo marraskuu, joo. Niin se aika katoaa. Kyllä se on kauheata vouhkaamista tuon koronan kanssa, voi herrani aika. Se jäi nyt pysyväksi ilmiöksi sitten, että sitten ne ensimmäiset, jotka on nyt saanut sen jo rokotteen, niin niiden ruvettava jo hommaamaan uusintaa. Tästä tuli semmoinen oravan pyörä. Joo, kurrin pyörä. Kyllä. Paljonkohan täällä on näitä, mitä nämä on? 19 on pykäliä 0-yläpuolella. Kyllä, pistetään poikki tämä. Lähettävä sitten syönnin jälkeen taas sohvalle salin puolelle ja ruvettava, kytkettävä tuo HDMI-kaapeli televisioon sitten, kaapeli, televisioon, joo. Televisio. Ja sitten areenasta ottaa jäljet johtavat Berliiniin ja sitten se komissaario Luis Levis. Katsottavaa, niin siinähän se meneekin sen tuossa ilta myöhälle. Ai, voi sentään. Joo. Tämmöistä höpinätä ja haukotuksia. Joo. No niin, pannaan tää poikki ja
synkkiä pilviä liikkuu tuolla korkeuksissa ja kaikki on turhuutta, turhuuksien turhuus. Kaikki on turhuutta, näkemiin.